Voitaisko me jutella? No uskaltaako te tietää tänne kahdestaan? Joo, no mä piilotin jo teräaseet. Niin, no älä huoli, mene vaan. Kyllä me pärjätään. Mä en oikeesti halunnut satuttaa sua. No kyllä se musta aika tahalliselta vaikutti. Hei, uskoisit nyt. Mä pelästyin sitä iskua ihan yhtä lailla kuin sinäkin. Mä oon tosi pahoillani. No missä mä uskoisin sua, kun et säkään usko, että mä en kirjoittanut susta sinne liitutaululle? No etkö se mukaan ollut sinä? No mulla ei oo mitään hyötyä siitä, että sä vihaisit mua. No, mut kun sä oot tehnyt tota niin kauan. Levittänyt musta luokkaan lappuja ja kertonut kaikkia juoria. No mut se oli silloin, kun sä popailit Konstaa. No mut oothan sä tehnyt sitä sen jälkeenkin. Viimeksi siellä kentällä. No Konsta nyt on ihan historiaa, kun mä oon Joonatanin kanssa. Mua vaan ärsytti tänään, kun sä syytit mua taas ihan turhaa. Anteeksi. Myös varmaan pitänyt etsiä jotain todisteita ennen kuin mä väitin sille Maikalle, että ne kirjoitukset oli sun tekosia. No ehkä mäkin olisin voinut dissaa sua vähän vähemmän. Korisporukka kokoontuu myöhemmin Miikalla. Tulkaa mukaan ja sehitte. Missäköhän Peppi? En tiedä. Toivottavasti ei tule kissatappelu. Varmistaisi sellainen edes näkymättä. Moi. No, sä nyt näyttäkö noin häkeltyneeltä. Niin, kato, me vaan Heidin kanssa päätettiin, että me haudataan meidän sotakirveet. Asiaa. Niin kuin Peppi vihdoin uskoi, että mä kirjoittanut sinne koulun taululle sitä juttua. Ai mitä juttua? Näinpä se ei kuulu sulle. No, mutta joka tapauksessa se asia on nyt pois päiväjärjestyksestä. Niin, paitsi että joku sen sinne kirjoitti. Se joku halusi selvästi mulle pahaa. Ja se oli se jälleen. Moikka moi!